Rakas Linda, tuletko vaimokseni? Haluan ensin surra kuollutta miestäni. Niinpä niin, niinpä niin. Minä odottelen sillä aikaa toisessa huoneessa. Hyvä on. Minä olen myöhässä. Mutta malttakaa kuunnella selitykseni. Älkää tuomitko heti. Sitä paitsi nykyään on saatavissa niin mukavasti maksuttomia oikeudenkäyntejä, ettei kerta kaikkia kannata ruveta omin nokkinensa tuomitsemaan. Valtiolla on sitä varten pelit ja miehet ja vehkeet. Valtion leipä on tosin kapea, mutta pitkä. Siis niinku batonki. Vaikka siis tonki onkin huonoa suomea. Parempi sanoa pihdit. No niin, mutta mitä tässä sen kummemmista asiaa enää tonkimaan. Minä tunnustan miehullisesti myöhästymiseni syyn. Minä eksyin. Minä en tiedä, kuinka se oikein tapahtui. Yhtäkkiä minä vain huomaan olevani eksyksissä. Ympärilläni leviää synkkä, tiivis metsä. Oikea aarnikorpi. Luonto on villiä ja alkuvoimaista, koskemattoman karua, mutta kaunista. Tuuli suhisee siellä ikipuiden latvuksissa ja purot solisevat. Kulkijan sydämen täyttää yksi ainoa ajatus. Tähän, juuri tähän minä haluan rakentaa. Betonielementeistä, kovan rahan asuntoja. Mutta minähän en ollut mikään gründeri, vaan eksyksissä. No niin, ja kylmäkin siinä alkoi tulla. Ja siinä kun yksikseni eksyksissä itsekseni yskiskelin, enpäs yskinytkään vielä, vaan huusin apua. Mitä tämmöinen tavallinen siimes muuta tekee, kun eksyy, kuin huutaa apua? No minä huusin apua. Hoi palokunta, hoi! Pui poliisit, pui! Mutta ei. Kukaan ei vastannut, ei edes kaiku. Ja mitäpä minä siinä turhaa kiekumaan, aikuinen mies. No niin, ja vasta nyt siinä yksikseni eksyksissä itsekseni yskiskellessäni minä huomaan edessä valoa. Siellä valoa. Riemu täyttää sydämeni. Oo, minä olen pelastunut. Minä säntään valoa kohden, pysähdyn. Niin siis minä pysähdyin, koska minä en voinut tietää, mitä se valo merkitsi. Siellähän olisi voinut olla vaikka ihmissyöjä nuotiolla. Ihan totta. Ne on hyvin arvaamattomia tuommoiset ihmissyöjät, kannibaalit. Juovuksissa varsinkin. Joo. Siis voi sattua, että kännibäili heittää sinapit suoraan rintamuksillesi. Ja se on sitten sulla menoa. Vaikka eipä silti ja sen puoleen on niitä ihan kilttejäkin kannibaaleja. Jotkut syövät ihan kädestä. No niin, minä siis hiivin valoa kohti. Kulje vai vihkaa, ettei ruohon korsikaan rapsaataisi. Sitten minä hitaasti kohota päätäni, kun kuulen korvani juuresta huudon. No voi halava tuhins. Täälläkö sinä lonttoposkiliero olet? Aha. Joo. No niin. Ja siitä minä heti tiesin, että olin taas löytänyt takaisin rehellisten, hyvätapaisten suomalaisten pariin. Tuo lause ei tietenkään ollut omaa keksintöäni, vaan karkea varkaus ulkoministeriön protokollaosaston äskettäin ilmestyneestä värityskirjasta Miten myöhästyn akateemisen vartin kansakoulupohjalla. Kirja on tarkoitettu erityisesti lauantai-illan viihdeohjelmien miespuolisille juontajille. Joo, mutta hei, siis minä olin eksyksissä. Minä suorastaan huusin. Hyvää iltaa, hyvät katsojat. Ja tervetuloa parempi myöhäähän, joka on viimeinkin nimensä veroinen, eikä hetkeäkään liian aikaisin. Joo, mutta minä huusin. Vastaisuuden varalle minä stereoin teille yksinkertaisuustestin. Jos kuulette ääniä epämääräisestä suunnasta, ja jos äänet vähitellen häviävät lähes kokonaan, niin kyseessä ei arvatenkaan ole tahallinen vaiheistushäiriö, vaan siimes on vahingossa eksynyt. Aha. Joo. Mutta en aiheesta, joita tänä iltana ovat. Hondurasin vaalit. Hondurasin tilannehan on veitsen terällä. Laukeako kuuma peruna? Pallo on nyt hallituksella. Tästä kirjeenvaihtajamme raportti. Salossa on kehitetty uusi öljyllä toimiva turvevoimala. Valtio havittelee siinä osakkuutta. Tästä toimittajamme raportti. Suomen kieli köyhtyy. Minne katoavat possessiivisuffiksit eli omistusliitteet? Miksi sanotaan meidän erkki?
Sen sijaan, että sanottaisiin meidämme Erkki. Tästä haastattelemme yhtä kakea, kuka on kielitoimistossa. Mutta sitä ennen naisten ampumauinnin tulokset, sarja alle 85 kiloa. Tai sitten jotain muuta. Ja, sattuuko tämä? Sattuu. Entäs tämä? Kyllä sekin sattuu. Kyllä se luu on murtunut ehkä kahdesta kohdasta. No mitenkäs tämä oikein on tapahtunut? Oikeastaan se alkoi jo 50 vuotta sitten. Miten? Niin, mä olin rapakon takana tuolla Kanadassa. Olisiko ollut 24 tai 25 vuonna? Ei, vaan minä tarkoitan tätä tapaturmaa. Niin minäkin. Katsokaa, mä olin silloin semmoinen nuori lokaari. Yrittäkää nyt ymmärtää, että minä tarkoitan tätä murtumaa enkä mitään vanhaa vammaa. Niin minäkin. Se taisi olla tammikuussa vuonna 25. Oli kova talvi Kanadassa. Minä olin matkalla Davsonista Aklavikiin, kun auton moottori yhtäkkiä hajosi. Eikä se mikään ihme ollut, kun pakkasta oli ainakin 42 astetta. Niin, tämä on varmasti hyvin kiinnostava tarina, mutta minä olen nyt lähinnä kiinnostunut tuosta uudesta tuoreesta luun murtumasta. Jos tohtori nyt malttaa odottaa ja kuunnella, niin kyllä tämä onnettomuuden syykin selviää. No niin, siellä Kanadassa. No onneksi minun ei tarvinnut kävellä kuin siinä viitisen mailia, kun näin valoa. Tien varrella oli pieni mökki ja minä koputin oveen ja se avasi nuori nainen ja hänen nimensä oli Alice. Hän oli semmoinen 20-kesäinen, paksu musta tukka ja syvät ruskeat silmät. Mm. Ja hän mursi käsivartenne vai? Ei, kun hän pyysi anteeksi, kun hänen miehensä ei ollut paikalla. Se oli edellisenä päivänä lähtenyt mettälle, eikä tulisi takaisin ennen kuin pari viikon päästä. No se Alice laittoi siinä ruokaa ja me söimme ja sitten mentiin nukkumaan. Mutta siinä mökissä ei ollut kuin yksi huone, eikä siinä huoneessa ollut kuin yksi sänky, niin että minä panin itteni lattialle maata. Alice antoi pari huopaa ja tyynyä ja meni sitten sänkyyn ja sammutti kynttilän. Minä yritin kovasti siinä nukkua, mikä oli kyllä vaikeaa, kun lattialla oli aika kylmä. No, parin minuutin päästä se Alice kuiskasi sieltä sängystä, että Taavetti, olekona hereillä? Olen, sanoin minä, kun minulla on niin kylmä. No mitäs teet? Minä annoin Aliselle sen toisen huova ja yritin taas Mutta oliko 5 minuuttia kulunut, niin Alice taas kuiskasi, että Taavetti, minulla on edelleen kylmä. Nää suorastaan hytise. No siinä vaiheessa kyllä minäkin hytisin, kun ei ollut enää kuin yksi huopa. Mutta minkäs teit? Minä olin mies. Alice oli nainen. Minä annoin hänelle tietysti se toisenkin huova ja yritin taas. Taavetti, sanoi Alice taas. Minulla on edelleen kylmä. Etkö sinä keksisi mitään lämmittääksesi minua? No silloin minä kyllä jo melkein suutuin, mutta annoin hänelle kuitenkin takkin ja yritin taas nukkua. Mutta se oli kyllä ihan mahdotonta, kun lattialla oli niin helvetin kylmä. Minä tutisin ja vapisin koko yön. Niin. Aamulla otin sitten varovasti takkin ja lähdin pois ennen kuin hän heräsi. Alice. Niin, aivan. No, mitenkä se tapaturma sitten tapahtui? Jos tohtori malttaa odottaa ja kuunnella, niin kyllä se selviää. No, kattokaas tänä aamuna, kun mä olin meidän talon katolla laittamassa lisää eristystä talvea vasten. Tuli mieleen ne kovat talvet siellä Kanadassa. Niin ja Alice. Ja silloin mä tajusin. Mitä se Alice todella oli tahtonut? Silloin mä yritin potkaista itseäni persuuksiin ja putosin katolta.
No, mutta Mikko, terve! Arturi, terve! Mitä sinä teet täällä? No, toissa yönä tulin kotiin ja vaimo oli jo nukkumassa. Minusta jotenkin tuntui, ettei hän ollut yksin. Sitten huomasin makuuhuoneen lattialle pudonneet miehen housut. Minä raivostuin suunnattomasti ja etsin joka paikasta. Vaatehuoneesta, vessasta, sängyn alta ja keittiöstä, mutta en löytänyt häntä mistään. Loppujen lopuksi minä tulin ihan hulluksi mustasukkaisuudesta. Ja ammuin itseni. Entäs sinä? Ai minä? Niin. No minä... Minä olin jääkaapissa. Minulla on semmoinen outo tunne, ettei kaikki se, mitä me täällä sanomme ja esitämme, aina löydä vastakaikua katselijoissamme. Kaikua katselijoissamme. Mutta viihteen tekemisessähän on aina se hankaluus, että joudutaan toimimaan enemmän tai vähemmän amatöörimäisesti. Mitä tarkoitit? Minkä tarkoitin, sen tarkoitin. Tarkoitin, että jos viihdettä olisivat tekemässä ja tätä ohjelmaa tekemässä todelliset ammattilaiset niin, ja asiantuntijat, niin tietenkin he kokeilisivat ensin eläimillä. Eläimillä? Oho, kuulehan eiköhän olisi korkea aika aloittaa ensimmäinen osa sarjasta Ritva Valkama palaa kotiin. Siis eläimiä tähän ohjelmaan minun ruumini yli. Katso ympärillesi, katso lamppuja, kameroita, elektroniikkaa, mikrotekniikkaa, niin, sähköä, Galvani, Luigi Galvani. Kuuluisa italialainen tutkija tutki jo 200 vuotta sitten sähköä sammakoilla, eikä vieläkään tiedetä, mitä sähkö on. Eläimiä, yö! Sinä olet aina niin prinsessa herkkä. Bésame, bésame mucho. Bésame, bésame mucho. Bésame. Bésame mucho, su tele minua sana minua tarkoittaa. Bésame, bésame mucho, lauseen sen riemuiten kuulen ja saan rakastaa.
Mitä heittoa? Että sä vaan paljasta mua etä. Mitä? Että sä vaan paljasta mua. Mikä sä oot? Oot sä jännis vai? En mä mitään pahaa kenellekään tarkoitu. Mutta mun täytyy päästä Venezuelaan, eikä mulla ole yhtään rahaa matkalippua. Että sä vaan paljasta mua nyt, kun mä oon päässyt näin pitkälle. Oot sä kauan ollut täällä? 3 viikkoa. No mitä sä oot pysynyt hengissä? Musta toinen merimies on tuonut mulle ruokaa ja vettä joka päivä. Salaa. Ahaa. Oot sä joutunut jotenkin noin niinku palkitsemaan sitä näistä hommista? No joo. Se on kyllä käyttänyt mua hyväksi. Joo, niin joo. Tää on näissä Korkeasaaren lautta. No, kerro vitsi. Anteeksi, kuinka? Kerro vitsi. Oletko vilustunut? Ai, eikö sulla olekaan undulaattivitsiä vai? Undulaattivitsiä? Ei, ei. Minä aion kertoa vitsin taikurista. Ai jaa, no kerro ja. Se sitten. No tämä taikuri oli töissä eräällä laivalla, joka kulki Englannin ja Yhdysvaltojen välillä. Taikuri oli laivalla töissä? Niin, hän viihdytti matkustajia iltaisin ravintolasalissa. Ai mä muistin hyvän jutun purjehtimisestä, kun sä rupesit puhumaan noista laivoista. Kun eräs rovasti sai kutsun tulla puhumaan paikalliselle nuorisoseuralle. Ja hän sai valita aiheen itse. Niin. No rovasti päätti puhua heille seksistä. Hänen mielestään se oli hyvin tärkeä asia ja varmasti mielenkiintoinen yleisöllekin. Mm-hmm. Mutta rovastin vaimo oli hiukan ahdasmielinen ja niin rovasti sitten varmuuden vuoksi kirjoitti pöytäkalenteriinsa, että kello 19 esitelmä purjehtimisesta nuorisoseuralle. No sovittu aika tuli sitten ja rovasti piti tämän esitelmänsä ja hän oli hirveän hyvä puhuja ja yleisö innostui kovasti tekemään kysymyksiä ja kaikki meni oikein hienosti. Mm. No seuraavana päivänä tämä nuorisoseuran puheenjohtaja sitten tapasi rovasti vaimo valintamyymälässä ja sanoi heti, että ai sentään, kun teidän miehenne piti eilen niin loistavan esitelmän. Se oli todella mielenkiintoinen. Vai niin, sanoi rovasti vaimo. Jaa, sepä hauska kuulla. Minä en olisi uskonut, että hän tietää koko asiasta yhtään mitään. Hän on kokeillut sitä elämänsä aikana vain 2 kertaa. Ensimmäisellä kerralla hän tuli pahoinvoivaksi ja putosi kyydistä ja toisella kertaa tuuli vei hänen hattunsa. Niin. Aivan, oli siis kova tuuli toisessaan. No niin, siis tämä taikuri oli töissä laivalla ja hän viihdytti siellä matkustajia ravintolasalissa. Ja ai niin, muistinko kertoa, että laivan kapteenilla oli undulaatti? Et! Ai anteeksi. No joka tapauksessa laivan kapteenilla oli undulaatti. Ja tämän undulaatin oli tapana aina istua ravintolasalissa ja seurata taikurin esityksiä. Tämä lintu oli erittäin tarkkasilmäinen ja lisäksi suuri kyynikko. Niin. Aivan. No niin, esimerkiksi kun taikuri veti tyhjästä lippunuoran noin, niin undulaatti huusi, kväk, hihasta tuli. No niin, tai kun taikuri nosti kaniinin pöydällä olevasta sylinterihatusta, niin taas undulaatti huusi sieltä, kväk, salaluukku. No, taikuria tämä tietysti suututti, mutta hän ei voinut sille mitään, koska lintu oli kapteeni. No sitten eräänä iltana juuri taikuri oli esiintymässä ja lintu oli taas tapansa mukaan pilaamassa taikurin temppuja, niin laiva iskeytyi jäävuoreen ja upposi. Se upposi aivan hetkessä. Kun se oli uponnut, niin meren aalloilla kellui ravintolasalin ovi. Sen toisessa päässä oli undulaatti ja toisesta päästä piti kiinni taikuri. Joo, aivan. No, 3 päivää tämä ravintolasalin ovi kellui siellä aalloilla, mutta yhtään laivaa ei näkynyt, ei. Ja taikuri tuijotti sinne taivaanrantaan, mutta se oli aivan katkeamaton viiva vain. Ja undulaatti taas katsoi koko ajan taikuria. Se tuijotti jatkuvasti vaan taikuria. Mutta sitten, 3 päivän kuluttua, se vihdoin puhui. Se sanoi. Okei, älypää, miten sä teit sen laivatempun? Aivan. Thank you.
senora. Hi! Can I have a small glass of white wine, please? Vino blanco. White wine, yeah. Si, yeah. Senora. Fantastic. Oh, yes, please do. Be my guest. Fine. Fantastic. Senora. Grazie. Por favor, senora. Senor. Coffee. Senor? Coffee. Ah, coffee. Si, senor. Senora? Oh, Russian. Stop. Russian, the paper. You Russian? Русский, да. Oh, fantastic. Американский. Yeah, I'm American. Fine, that's very good. Señor, café. Спасибо. Por favor, señor. Sun oil? Oh, yeah, sun oil. Sun oil, the sun. Sun hot. Burn. Over there. Yeah? No sun in Russia? Russia, no sun. Parlez-vous français? Sorry. Sprechen Sie Deutsch? Oh, no, I don't. Puhutteko suomi? Mitä? Minä sanoin, puhutteko suomi? Oh, kyllä minä puhun. Oh. Yeah. Minun äiti ja isä tulivat Suomesta. Oh. Ja he puhuivat suomea meidän kodissa. Yeah. Oh. Olitteko te suomalainen vai venäläinen? Ei, minä olen sekorotuinen. Sekonen? Ei sekonen, kun sekorotuinen. Oh, yeah. Minun papa, hän oli venäläinen, mutta hän on nyt kuollut. Ja minun mamma, hän oli saksalainen, mutta hän on nyt myös kuollut. Minä asun Ranskassa, mutta minä syntynyt Viipurissa. Fantastista! Oletteko te koskaan ollut Suomessa? Ei ole. Ei. Minusta olisi hauska mennä takaisin Suomeen. Minä muistan minun rakkaani isän, kun hän oli joskus niin rehellisesti humalassa aina murjot ja kiroili. Ai, meillä oli niin ihana perhe-elämä. Siinä oli elämän maku, you know, vaikka me olimme köyhät. Ai, me olimme köyhät. Minä muistan, kun minun isä otti äidin tekohampaa työpaikassa mukaan. Yeah, että äiti ei voinut syödä sillä aikaa, niin se säästi rahaa, you know. Ihanasti. Minusta olisi ihana olla maassa, missä koko aikassa murjotat. Eikä kaikki jokainen ihminen tule aina illanduttumatta. Yeah, that's right. Sanomalehdessä oli story Suomesta, minä luin. Hallitus halusi kieltää Donald Duck-lehte. Sto? Mikä lehti? Donald Duck-lehti. Se akku, joku akku. Oku akku? Akku, joku, minä en muista se sukunimi. Se kwek, vesilintu, kwek. Ah, sorsa. Yeah, that's it, sorsa. Yeah. Niin hallitus halusi kieltä akku sorsan lehti, kun akku sorsa oli siinä alapuoli. Kun ei ollut mitään, minä en osaa sanoa se suomeksi, mutta opposition ei halunnut kieltä, tuli kauhea riita. Ja pääministeri, mikä se nimi nyt on? Minä en muista. Sorsa. No, pääministeri. Ja joka tapauksessa, pääministeri ja opposition pomo, he menivät istua sitten siihen, kun murhaajat istuvat. Murhaajat? No. Murhaiset.
Muurahaistalo. Sellainen pieni. Ja muurahaiskekkonen. That's it. He menivät istua siihen. Yeah. Ja se kun nousi ensin ylös, oli hävinnyt. Se oli, minä en muista kuinka se päätyi. Se oli sanomalehdessä. Oletteko te lukenut lehdessä Lasse Virenistä? Se on hän kun juokse. Minä lukenut lehdessä, että lääkärit ottivat pois kaikki hänen veri. Ja pois, vaan ei pannut tilalle pornonmaittoa. Maito, pornonmaito. Se kun juok tämä eläin. Maito? Ja pornonmaito. Sen takia hän juokse niin luja. Kyllä hän osaa juosta. Ei juusto, kun maito. I see. He sanovat, että presidentti on 76 vuotta vanha. Lehdet aina liioittelevat. Ai, minä muista, minä saan minun sielun silmän suomalainen kauniit maisemat. Kauniit suomalainen tytöt. Missä? Mitä? Sinä sano kaunis suomalainen tyttö. Missä olla kaunis suomalainen tyttö? Ai, te puhutte suomi? Fantastista! Minulla olla hieno auto. Sinä haluta tanssia minun kanssa. Missä olla sinun hotelli? Minä rakastaa sinua. Ai, Härmälästä ala vai? Sitten Jora. Mikä maasta neiti on kotona? No Finland tietenkin. Senora, minä rakastan sinua. Minä tahto tanssia sinun kanssa, missä olla sinun hotelli. No, sorry vaan, mä menen friendin, mä käydän kaksi drinki. Sitten mä menen tsiigaan hotlassa, onks mun dongarit vielä fönarissa. Mut illalla olis kliffa mettä ja mennä sufelle, vai jäskä? Ciao. Fantastic! Kaljolle kukulalle rakennan min majani. Kaljolle kukulalle rakennan min majani. Tule, tuto nuori, jakamaan se mun kanssani. Tule, tuto nuori, jakamaan se mun kanssani. Jos et miinäs juosta, niin lähde täältä kauas pois. Muille maille vierahille, jos en tuo nähdä voit. Muille maille vierahille, jos en tuo nähdä voit. Kävin juuri lääkärissä. Ai, mitä hän sanoi? Hän on melko varma, että saan kolmoset. Älä nyt ajatella. Niin, se on hyvin harvinaista. Sitä tapahtuu vain kerran, 200 000 kerrasta. Kuinka miehesi jaksaa? Joo. Tullaan. Päivää. Astukaa sisään vaan. Kiitos sinä vähän tuo missä. Kiitoksia. Minä panen heti nämä veteen. No niin. Riisukaa te päällysvaatteenne sillä aikaa ja olkaa kuin kotona. Kiitos. Oli niin kauhea tungos bussissa. Ja kun minun pysäkkini tuli, niin minun vieressäni oleva mies ei ollut huomaavinaankaan, että minun piti päästä ulos. Ja vaikka minä kuinka siinä kiemurtelin ja kakistelin niin, jopa kurkkua. Niin, ei ole nykyään mitään käsitystä hyvistä käyttäytymistavoista. Ja lopulta minä sitten tuuppasin häntä sateenvarjollani kylkeen ja ponnistelin hänen ohitseen. Ja minä tulin lyöneeksi häntä vahingossa 2 kertaa kasvoihinkin. No onneksi nämä kauniit
kukat eivät vaurioituneet. No istukaa nyt. Ja kiitos. Olkaa hyvä. Oi hyvänen aika sentään, miten paljon leivoksia. Me millään jaksa syödä näitä kaikkia. No ei se mitään. Mä luulen. Sitten Abednego sillä, mitä jää jäljelle. Ai kuka on Abednego? Se on minun kissani. Ai kissanne syö leivoksia? Ei, tietystikään ei. Ei, minä vien Abednegon puistoon ja annan sen olla ostoskassissa ja heittelen linnuille leivoksen murusia. Ja sitten kun ne tulevat minun lähelleni, niin minä päästän Abednegon pois kassista. Ai jaa, niin, jaa. Ajatella hetken ajan, minä luulin, että se syö leivoksia. Ei. Ottaisitteko kirsikkaviiniä vähän? Oh, kiitos, pikku tilkka ylisi pahitteeksi. Hyvänen aika. Tuolla on nuori tyttö kadulla ja tupakoi siellä ulkona bussijonossa. Hyvänen aika, sellaista ei kyllä koskaan nähty, kun minä olin nuori. Ei. Mutta nykyään kaikki on kyllä niin toisenlaista. Niin. Naiset polttelevat ihan avoimesti. Juu. Kuka toissa yönä minun ikkunani alla, tiedätkö, oli kolme niin nuorta naista, jotka polttelivat tupakkia. Juu. Ja sitten he lauloivat juomalauluja. Sellaista ei kyllä koskaan nähty minun nuoruudessani. Ei, mutta ei se vielä mitään verrattuna siihen. Minä olen nähnyt. Ai, kertokaapas. No, kuka minä olen nähnyt, kun viisi tyttöä lauloi yhtä aikaa. Ja he olivat ihan alasti. Ja he tanssivat kaduilla. Ja he polttivat sikareita. Oi hyvänen aika, ei sellaista kyllä koskaan nähty minun nuoruudessani. Ei. Vaikka itse asiassa tuo ei ole kyllä mitään verrattuna siihen, mitä minä olen niin nähnyt. Kun minä olen nähnyt, kun 15 koulutyttöä hakkasi vanhaa eläkeläisrouvaa. Ja he ryöstivät hänet ja sitten he iskivät häntä kirveellä. Niin. Sellaista ei kyllä koskaan nähty minun nuoruudessani. Ei, mutta ei se mitään kuin viime viikolla minä kävin katsomassa mieheni hautaa, niin minä näin siellä hautausmaalla joukon nuoria miehiä ja he ryöstivät vanhan naisen ja sitten he heittelivät hänen villakoiransa tyhjillä viinapulloilla. Tallasivat lopulta tämän naisen maahan ja sitten he porasivat hänen otsaansa kaksi nopeuksisella säkköporakoneella. Ei, sellaista ei kyllä koskaan nähty, kun minä olin nuori. Ei, mutta itse asiassa tuo ei ole kyllä vielä mitään. Minä olin eilen ruokkimassa minun kärpäsloukkuani, joka on ikkunalaatikossa. Ja kuka minä näin? Minä näin kadun toisella puolella, kun siellä on koululaisjengi. Ja he väänsivät poliisilta niskat nurin. Ja kuka sitten he irroittavat tämän poliisin pään ja sitten he pelasivat sillä jalkapalloa. Joo, minä tiedän. Minä näin jäätön poliisi yritti soittaa apua puhelinkioskista, mutta vandaalit olivat rikkoneet puhelimen. Se oli sama poliisi. Joo, se oli varmasti sama. Kuka sellaista ei koskaan tapahtunut minun huoruudessani. Mutta ei se vielä mitään verrattuna siihen, kun toissa päivänä naapurin koira kuoli ja he antoivat sen minulle ja minä olin menossa hakemaan apteekista formaldehyydiä sen täyttämistä varten, niin no minä näin kukaan nuorisojoukon, joka sytytti raitiotievaunun tuleen ja tanssi sen ympärillä. No, tanssi, mutta eihän se ole paljon mitään. Mutta kun he tappoivat kaikki, jotka tulivat siihen lähelle. Joo, minä tiedän, he tappoivat minut. Joo, minä tiedän, he pääsivät teidän niskanne nurin. Minä luin siitä sanomalle. Joo, sellaista ei koskaan tapahtunut, ei. Olin nuori. Minä en ymmärrä, mihin tämä maailma on. No, kun nuoret, kun ei kuuntele yhtään, mitä niille puhutaan, niin semmoista. Joo. Kyllä näin, no. Ja saiskos olla hieman kirsikkaviiniä? Kiitos, Tilkkanen. Kai te jäätte syömään. Oi kiitos, mielelläni. Minulla on keitettyä kieltä. Näyttää siltä, että ohjelmaamme kohdistuva asiaton arvostelu ja summittainen syyttely jatkuu, siitäkin huolimatta, että aihetta on. Meitä syytetään muun muassa siitä, että me suosimme muka ulkokohtaista kirjaviisautta. Meiltä on kysytty, miksi me käytä omaa päätämme.
Me emme ole kirjaviisaita. No, minä otan esimerkin. Jos kirjoista lähtee hakemaan vastausta niinkin arkipäiväiseen kysymykseen kuin mikä on trulli, siis tuo tavallinen karjasuojissa karvoja ja nahanpaloja keräävä lähimmäisemme, niin löytää sieltä vastauksen trulli, katso rulli. No onkaan sinä nyt eroa, onko mun päässäni rullia vai trullia? Aiku kiva! Harhaluulo siitä, että me käyttäisi omaa päätämme, saattaa kyllä johtua siitäkin, että me suomalaiset olemme vain heikosti lyhytkalloisia. Kallon indeksi, siis leveys prosentteina pituudesta, on suomalaisilla miehillä noin 81,0 ja naisilla prosentit ovat niinkin korkeat kuin 81,1, jossa jo jää kiehuu. Vai oliko se suorakulma? Esittämistäsi luvuista käy kiistatta ilmi, miksi meillä suomalaisilla miehillä on syytä ylpeillä leveillä naisillamme ja varsinkin yläpäästä, vaikka eihän sen puoleen kyllä sen koolla ole niin erikoista merkitystä. Millä se on muuten mitattu? Ehkä länkiharpilla. Arvaan, en tiedä. Ja tästä ei, hyvät katsojat, siis arvaamisesta voi missään olosuhteessa syyttää meidän vakinaisia vieraitamme, jotka ovat hyvin, etten sanoisi, täydellisen arvaamatonta väkeä. Hyvät katsojat, nyt kokoontuu pitkästä tauosta huolimatta lahjakkaiden klubi. No niin, korjaan näin lopuksi juontajan käsittämättömän kämmähdyksen. Lahjakkaiden klubi ei suinkaan kokoonnut pitkästä tauosta huolimatta, vaan ankaran paineen alaisena. No niin, ja lyhyemmittä puhetta sitten itse kysymyksiin, koska Aimo Tuuramo haluaa tietää milloin ja miksi on suru. Ja sen kaksi. Minä olen yksi. Mitä sitten viittaatte? Koska kysymys on väärin asetettu. Suru on lyhenne sivistyssanasta sans suru. Sans puolestaan tulee sanoista harmoninen häly, kannattamaton ääntely. Suru puolestaan on kansainvälisen työttömyysjärjestön lyhenne. Ei siis voida kysyä milloin ja miksi, vaan anna meidän kaikki kestää. Miesasialiitto nukuttaa haluaa tietää, miksi kutsutaan pitkillä merimatkoilla vankiloissa ja laitoksissa naisissa esiintyvää C-vitamiinin puutostautia, joka aiheuttaa ikenien turpaamista ja lopuksi yleisen kakeksian. Naisissa? No naisissa, naisissa. No sitten se on kerikuttu. Minä olin juuri sanomassa samoin, mutta en kerinnyt. Seuraava kysymys on Venäjän historiasta. On aina hyvä tietää suuren itäisen naapurin menneisyydestä, kuten ruotsalaiset tapaavat sanoa. Kuka on kirjoittanut runon Oi katsopa tsaari tuota hauvaa? Nyt tuli niin visainen kysymys, että ehdotan, että pannaan toistaiseksi pöydälle. Se on jo, se on jo! No sitten ehdotan, että pannaan se ennenaikaiselle eläkkeelle. Ei tule kysymykseenkään, joka kuului Oi katsopa tsaari tuota hauvaa. Aleksandr Puškin toinen. Kolmas kysymys kuului siis niin, ja neljäs kysymys seuraavasti. Mikä on ohukaisen oikea nimi? Ja se kaksi. Seuraava kysymys käsittelee puoluepolitiikkaa ankarin kourin. Vuonna 1927 saksalaiset sosiaalidemokraatit antoivat suomalaisille lahjaksi joululaulun. Mikä oli tämän joululaulun nimi? Ja se kaksi. O Tannerbaum, o Tannerbaum, Detroitin nainen, lehmät, uskolliset. Ai jos ihmisillä olisi aina esitettävänä näin hienoja kysymyksiä, kun on tämä kuudes, jonka meille tekee Heikki Harmanto ja jonka käsialasta ei saa selvää. Ja joka saattaa hyvänsä nykyään kuulua vaikka seuraavastikin. Operetissa mustalaisruhtinatar käytti vapaaherra Hortto Putkonen partavettä, jonka tuoksua laajalti ihailtiin. Mikä oli tämän partaveden nimi? No ja se yksi. En arvaa. Ei, täytyy tietää. Emeri Kalmanhaju.
Väärin! Yäk! Yäk! Avata ikkunat! Rukiverro on päättynyt! Hanna! Hummani, hei! Pentti, veli Hopia. Huhtikuun on puolessa välissä, eikä meillä ollut vieläkään mieskuorolaulua. Veli Hopia, mikä veli Hopia minä olen? Minähän voisin olla vaikka sinun poikasi, huutöiden lehtori. Voi sinua, Pentti, kun sä olet aina semmoinen velikulta. Mm. Sehän on vaan semmoinen kohtelias ilmaisu. Mm-hmm. Voidaan kirjoittaa esimerkiksi, hyvä veli, palautan oheessa äkeen ja kalossin. Parhain terveisin seminologi Siimes. Nohan se nyt ihan eri asia kuin, että jos kirjoitettaisiin, hyvä seminologi, palautan ohessa Keino Siimeksen, koska alkuperäinen juontaa televisiossa. Vai mitä, veli Hopia? Ekspanna tulee vähän laulua väliin. Anna mennä. Hyvät katselijat, teillä on nyt ainutkertainen tilaisuus. Voitte nimittäin nyt nauttia absoluuttisista musiikkikorvista, sillä tänä yönä Onni suosii klooneja. Ensi kertaa ohjelmassamme meillä on yksi kaikkien ja kaikki yhden, jos sun toisenkin puolesta. Laulavat turbaduurit, siis trubamollit. Hyvät katsojat, veljiä hopeamaljassa, Kalevi Korpi, Erkki Junkkarinen, Pauli Räsänen. Kuinka rakkaus alkaa? Tunnetaan kai, siitä on jo kauan, nuo kaksi kun sai. Vain tuntea ihmeen ja onnea sen, tuo rakkaus on ensimmäinen. Pääsi rinnallein painuu, tuo sen viipyä kauan, tahdon olla näin. Kauan, vaikka ainiaan. Kun luvat tarjot kammi jossain, kun hämärtää, äänesi hiljaa kuiskaa jossain, kun hämärtää. Ja taakse purppuraisen verhon päivä jää, ja kaipaan sua taas, kun hämärtää. Kuin tanssi vain. Nyt on toisenkin kanssa hetkien, jos se kiinnostaa. Naura vain. Hänen juttujaan, jos nauramaan, niillä sinut saa. Kun muistat, kellä kotiin on yksin oikeus sua taattaa vain. Siis saanhan tanssin viimeisen kai. Rinnasta muuta. Veitsemeni, toiveeni täytä, ja saavun luokseni sen tytön vain, joka tunteeni kuohumaan saa, sen tahton omistaa. Anna pois mun kitarain, toiselle sä soi nyt vain, tulle enää laulaa.
tehtävä loppumaton. Aika alati mitata on, kun kello on väsymätön tikittää vaan. Me tunti tunnin jälkeen tanssitaan. Kello yksi lyö on keskityö, riemu jatkuu näin kello kahteen. Aina tunti tunnin jälkeen tanssitaan. Kello meille mittaa aikojaan, tuna ja tunnista toiseen haimme tanssitaan. Tuo älä hylkää oma armas, tai särkyy liitto ikuinen. Tuo älä hylkää oma armas, sä muista palaa ja luoksein palaa. Mä tuken ain sua tarvitsen. Kun mulle nuorten tuuli soi, lahjan kauneimman se silloin toi, minkä saada voi. Se sydämein näin hiljaa laulamaan. Niin hoinin se kuului Oletko koskaan tullut ajatelleeksi, minkä vuoksi miehillä on nänni? Ihmisruumis on ihmeellinen kapisto. Se on niin ovelasti suunniteltu. Kaikilla on tarkoituksensa. Meillä on annettu kaksi sierainta. Siltä varalta, jos jompikumpi on joskus tukossa. Meillä on kaksi korvaa, jotta voisimme kuunnella stereomusiikkia. Meillä on jalat, jotta pyllymme ei laahaisi maata kävelyssä. Meillä on napa. Napa saattaa tuntua hyödyttömältä. Mutta minä olen huomannut, että muodostaa erittäin mukavan suolakupin, kun syö munia sängyssä. Mutta kysymys jää. Miksi miehillä on nännit? Voin selittää asian käyttämällä vertauskuvallista esimerkkiä poliittisesta elämästä. Meillähän on silloin tällöin vaalit ja me käymme äänestämässä. Me tiedämme etukäteen, että samat ihmiset hallitsevat maata vaalien jälkeen, jotka hallitsivat maata ennen vaalejakin. Kuitenkin vaalit järjestetään. Kaiken varalta. Samoin kuin mies ja nainen tekevät yhdessä lapsen. He tietävät etukäteen, että nainen tulee synnyttämään ja imettämään sen. Kuitenkin miehellekin on annettu nänni. Kaiken varalta. Kaikilla on tarkoitus. On taas sen vietetty iltahetki ja eri. Totta puhut. Suuntiin on eessä retki. Mut jäähyväisiksi... Ai, mitä jäähyväisiksi? Jaa, ehkäpä arkasee hauraasta runosta. Hyvä ajatus. Ikkunan luo käy lapsi. Sylissään äiti nuori laulaen, katsohan. Niin. Levon hetki nyt lyö, kuten entinen adjutantti sanoi. Ai kato, ku kivaa. Ai toi mikkihiire oikea käsi näyttää tunnit ja vasen minuutit.
Mistä sinä sen estä tässä sekunnit saa? No niin. Ja tähän päättyi sarjamme hiiriä ja mikki-ihmisiä. Ja nyt sanot siihen mikrofoniin kauniisti hyvää yötä ja näkemiin. Hyvää yötä, hyvät katsojat. Ja näkemiin 4 viikon päästä, jolloin puhumme päästä lisää. Ja kuulustelen kotiläksynä Kallon indeksin ja kuluttajahintojen korkeuden. Miksi? No se saattaa tehdä Edwardia, kuten Windsor-herttua tarttapasi sanoa. Näkemiin. Ai, mistä muuten tulikin mieleeni, että terveisiä kaikille iloisille herroille. Joo, näkemiin. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Voiko isäntä tarjota matkamiehelle yösijaa? No, mikäpä siinä. Mutta teidän täytyy nukkua samassa sängyssä 19-vuotiaan poikani kanssa. Perkele, mä olen väärässä sketsissä.